ministeriömmekin asemaan sitä kautta, että me kansanedustajat kysymme ja aktivistit pääsee sitten puhumaan ja vastaamaan. Ja hyvä tietää tässä vaiheessa, kerron teille, että Iiris Suomelalla, joka on tarkoitus olla paneelista tänään, niin hänellä on aikataulupainetta johtuen tuossa täysistunnosta, missä keskustellaan EUn elvytyspaketista. Hän pyrkii pääsemään paikalle, mutta jos käy siten, että hän ei pääse, niin minä sitten tuurailen hänen osuutensa. Ja pahoittelen tosiaan pienessä tekniikka-ongelmista, että aloitimme vähän myöhässä. Mutta nyt kuulkaas, lähdetään keskustelemaan ja saankin ilolla kutsua seuraavaksi mukaan keskusteluun verkoston varapuheenjohtajan Jussi Saramon ja aktivisti Kasperi Kivistön. Tervetuloa. Nyt varmaan toimii. Hei, mahtavaa päästä mukaan tänään ja hyvää Pridea kaikille. Mulla on tosiaan ilo keskustella transaktivisti Kasper Kivistön kanssa. Tervetuloa mukaan, Kasper. Tervehdys. Täällä muuten myös saattaa piippailla. Tästä tulikin tämmöinen eduskunnan esittely. Täällä uuden tai pikkuparlamentin puolella vähän erinäköiset huoneet, mutta täällä me ollaan kaikki sekaisin eri puolueet keskenämme, ja mä oon kyllä tosi tyytyväinen, että tässä meidän verkostossa on aika laajasti erilaista porukkaa mukana. Mutta mennään asiaan. Kasper, sä toimit transihmisten oikeuksien puolesta, niin mikä on sun mielestä polttavin transihmisten oikeuksiin liittyvä kysymys juuri nyt? Mun mielestä tietenkin tämä translain uudistus, mikä on hallitusohjelmaan kirjattu, että se pitäisi nyt tämän hallituksen aikana edetä. Ja nythän se ei ole vielä päässyt semmoiseen pisteeseen, että nuija olisi lähestymässä pöytää, niin mä näkisin, että jos katsotaan sitä lakiehdotusta tai sitä ajatusta, että mitä siinä ollaan tekemässä, niin se transnuorten asema, eli se ikäraja, että se ikäraja ei siinä nykyisessä ideassa taas, sitä ei olla laskemassa, niin mun mielestä se on se hälyttävin ongelma siinä, että se, silloin se juridinen sukupuolen vahvistaminen, eli se papereihin merkatun sukupuolimerkinnän muuttaminen alaikäisenä ei tulisi jatkossakaan olemaan mahdollista. Ja se on se mun mielestä se tärkein, että nuorillakin ihmisillä pitää olla oikeus tulla tähän, tavallaan siirtyä aikuiseen maailmaan omalla nimellä ja omilla sukupuolimerkinnöillä oikein, jotta koulutodistukset, jotta työnhaku, jotta jatko-opiskelut ne oikeilla papereilla. Me ollaan yritetty, me hallituspuolueiden kansanedustajat ja varmaan tietysti oppositionkin vähän vauhdittaa sitä ministeriön käsittelyä, ja siitähän on tehty kirjallinen kysymyskin tuossa taisi olla kesäkuussa tästä laista, mutta no sehän tuossa aika hyvin nostit, mitä se merkitsee ihan käytännössä, mutta että musta tuntuu, että aika paljon vastustetaan ihan vaan semmoisella selkärankareaktiolla, kummallisilla peloilla, niin minkälaisia argumentteja sä käyttäisit, mitä sä uskot, että olisi niin kuin meille kaikista vahvimpia argumentteja, miten me voitaisiin puolustaa sitä lakiuudistusta? No siinä varsinkin just, jos siis siihen on sidottu siihen uudistukseen, eli on sitouduttu siihen, että tämä hedelmättömyysvaatimus ainakin poistetaan, mutta se nuorten osuus, niin mä koen, että se, minkä takia sitä niin usein vastustetaan, on se mielikuva, että nyt puhutaan lapsiin kohdistuvasta kirurgiasta, että nyt puhutaan erityisesti genitaalialueen kirurgiasta, ja siitähän me ei puhuta silloin, kun me puhutaan juridisesta sukupuolen vahvistamisesta, vaan me puhutaan silloin vain ja ainoastaan niistä paperimerkinnöistä, eli siitä, mitä passissa ja henkilötietojärjestelmässä sanotaan. Ja sehän ei ole mitenkään kiinteä asia, se ei ole mitenkään sillä lailla pysyvää, että etteikö sitä voisi muuttaa sitten myöhemmässä vaiheessa toisinpäin, jos siltä tuntuu. Eli se, että nyt ei ole tekemässä mitään, tai tässä laissa ei puhuta nyt niistä kehollisista hoidoista, vaan nimenomaan siitä oikeudesta omiin papereihinsa. Haluaisin kysyä vielä, että mistä luulet, että tämmöinen niin kuin väärin käsitys tulee, koska mä tiedän, että täällä eduskunnassakin me on koitettu lisätä tietoa, mutta pitäisikö niin kuin meidän edustajina tai miten jotenkin mediassa saada sitä läpi, vai mikä tässä niin kuin mättää? No toi on tosi hyvä kysymys, ja kyllä se varmaan liittyy siihen, että on aika vierasta aika monille, että moni sielläkin tällä hetkellä eduskunnassa istuvista on sitä ikäluokkaa, että
ainoa kosketus transasioihin on oikeastaan tosi huonot sketsit ja todella julmat stereotypiat, jossa ei itse asiassa olla koskaan käsitelty sitä, että mitä siihen transihmisyyteen oikeasti kuuluu ja sitä, että hyvin usein ihmiset mieltää sen hyvin kehollisuuden kannalta. Ja se on myös, mitä media on halunnut tähän mennessä, on aina semmoisia ennen ja jälkeen kuvia ja katsoa meitä vähän silleen sirkuseläiminä, että miltä noi nyt näyttää ja mitä kaikkea nämä hoidot kehossa muuttaa. Ja siitä on meidän se oma kokemusmaailma, se meidän arkielämä on jätetty siitä sivuun. Ja ehkä nyt alkaa aika olla valmis sille, että me voidaan keskustella myös siitä, mitä se arjessa tarkoittaa ja mitä se tarkoittaa jonkun meidän asuntolainan tai vakuutuksen tai just koulupapereiden kannalta. Ja nyt ihmiset alkaa vasta edes ymmärtää, että on olemassa semmoinen asia kuin juridinen sukupuolimerkintä, mikä vaikuttaa tosi paljon siihen arjen toimintaan. Kiitos paljon, Kasper. Mä luulen, että on meidän aika siirtää eteenpäin Bellalle, eli jotain, mitä sä haluaisit vielä sanoa tähän. Eikö mä usko, kun mä katsoin tuota listaa, että ketä kaikki se on tulossa vielä puhumaan, niin mä jaksan uskoa, että täältä tulee vielä hienoja puheenvuoroja. Kiitos. Kiitoksia oikein paljon, Jussi ja Kasper, erittäin hyvästä keskustelusta. Ja seuraavaksi me jatkammekin tätä keskustelua Antti Karangin kanssa, ja tervetuloa mukaan, Antti. Kuuluuko? Laitatko, Antti, mikrofonin päälle? Kuuluuko nyt? Nyt kuuluu. Hyvä. Joo. No niin. Tässä oli vain joku säätöongelma. Joo. Kasper, puhutko tuosta juridisen sukupuolen tärkeydestä erottaa tästä lääketieteellisestä puolesta? Ja mä haluaisin hyvin paljon sitä painottaa, että ne kannattaa pitää kyllä siinä mielessä erillään. Et mä haluaisin nyt toisaalta keskittyä pikkusen tähän lääketieteelliseen puoleen. Mä tiedän, että kansanedustajilla on hyvin vaikea vaikuttaa sillä tavalla tämän lääketieteen sisältöön, mutta mä ottaisin joitakin asioita tästä esille. Ja sitten lopuksi vielä puhuisin tästä henkilötunnuksen muutoksesta ja näistä muista lainsäädännöllisistä mahdollisuuksista, mutta saa sitten sanoa, että lopeta joku, mulla ei ole kelloa tässä lähellä. Maailman lääkärijärjestöhän joskus useita vuosia sitten tuli siihen päätökseen, että transihmisyys ei ole mikään sairaus, mutta että sehän on meillä ICD-luokituksessa ja se on historiallisesta syystä sen takia, että näitä hoitoja olisi. Tämän translain perusteella on annettu tämä transasetus, joka asetus tarkoittaa käytännössä sitä, että jos meillä on laki tästä sukupuolen juridisesta muutoksesta, niin sitten sille pitää olla myös tämä hoitopolku, tutkimus ja hoitopolku. Ja tällä asetuksella on haluttu turvata se, että julkisella puolella meillä on tämä tutkimus ja hoito, joka on keskitetty 2 yliopistosairaalaan. Nythän meillä käytännössä on potilailla muuten hyvin paljon laajempi vapaa-valintainen terveydenhuollon käynti, mutta tässä tapauksessa meillä on vain 2. Että mä toivoisinkin, että niitä tulisi useampi klinikka, ainakin yhteen yliopistosairaalaan Pohjois-Suomeen. Koska tässä on sekin ongelma, että niin kuin on paljon näkynyt, niin tutkittavien määrä on lisääntynyt. Ja siihen on eduskunnan oikeusasiamieskin on antanut huomautuksia molemmille yliopistosairaaloille, että he eivät selviä näistä puolen vuoden hoitoajoista, ja ratkaisu ei ole sitä, että tutkimusaika pidentyy ja Falko tekee periaatteellisia päätöksiä, että nämä siirretään niin kuin perusterveydenhuoltoon ja tähän hoidon porrastukseen, koska STM on silloin kuntatiedotteen antanut, että tulee laittaa kaikki ihmiset tänne näihin transtutkimuksiin, jotka sinne haluaa mennä. Et mä toivoisinkin, että niin kuin ajateltaisiin sitä, että perusterveydenhuollossa olisi ne resurssit sille mahdolliselle tuelle, mutta tällä hetkellä, kun tiedetään, mikä kuormitus on perusterveydenhuollossa ja transihmisyys on aika marginaalista kuitenkin vielä, niin mä pelottaa vähän, että riittääkö sitä koulutusintoa siellä peruspaikoissa.
Sitten mä toivoisin, että kun lainsäädäntöä uudistetaan muutenkin, niin siellä näkyy se perus- ja ihmisoikeusnäkökulma. Koska nyt on semmoinen juttu yleensä, että jos tulee jotakin, joku raja johonkin, niin sitä ruvetaan käyttää transihmisyyttä vastaan. Eli kun tässä asetuksessa lukee, että nämä täällä transtutkimuksessa olevat ihmiset niin ohjataan saman yliopistosairaalan hormonipolille hormonitutkimuksiin, niin tätä on tulkittu silleen, että missään muualla ei voi hoitaa kuin täällä. Tämä tulee esiin silloin, jos meillä on maahanmuuttajia, joilla on omassa kotimaissaan tämä transprosessi käyty tai he ovat aloittaneet hoidot, niin he eivät saa hormonihoidon jatkoa täällä ennen kuin he on käynyt täällä transpolilla. Et mun mielestä tämä on niinku epäkohta, ei asetuksella voida niinku lääkäreiden oikeuksia rajoittaa. Et se on niinku hankala. Ja se kuitenkin silleen, että ne perus- ja ihmisoikeudet pitäisi olla niin kuin takana. Että jos lainsäädäntöä muokataan, niin sinne esitöihin on kirjoitettu se, että niitä pitää niin kuin perusmyönteisesti soveltaa. Tässä henkilötunnuksessa, niin nythän on tämä hetumuutos sukupuolineutraaliksi, niin se parantaa kyllä transihmisten asiaa. Nimilakikin on muuttunut ja eduskuntahan sai hurjan nopeasti tämän sairausvakuutuslain muutettua, eli transmies sai äitiyspakkauksen synnyttäessään. Eli sulla löytyy aika paljonkin niitä asioita, mitä sen translain uudistamisen lisäksi pitäisi tehdä. Eli olisi tärkeää saada yliopistollisiin sairaaloihin laajemmin niitä palveluita tarjolle. Että se olisi tällainen kuin yhdenvertaisuuskysymys. Ja sitten tavallaan niitä tulkintoja niistä pykälistä pitäisi myös saada muutettua. Joo, ja sitten se aina, että kun otetaan tämä seksuaali- ja sukupuolivähemmistöt niin kuin tämmöisenä yhtenä ryhmänä, niin jos ajatellaan urheilua ja liikuntaa, niin esimerkiksi se, että urheilussa joku syrjintäasia on kyllä hyvin tärkeä, mutta se ei välttämättä niin kuin auta sukupuolivähemmistöjä, vaan siellä pitää olla niitä konkreettisia asioita. Se, että esimerkiksi aluehallintovirastot, kun antaa avustuksia liikuntapaikkojen rakentamiseen, että siinä on otettu huomioon sitten se, että ne soveltuu myös sukupuolivähemmistöille, eli että siellä on sitä intimiteettiä. Ja se, että ne ei olisi vaan niin kuin tämmöisiä lainsäädännöllisiä, vaan että ne tulisi tänne maakuntaan ja kuntatasolle myös. Tuohan oli erittäin tärkeä huomio, että tavallaan kaikki ne tasot otettaisiin huomioon. Onko sulla jotain sellaista tiettyä viestiä meille verkostolaisille, että tavallaan mihin meidän pitäisi nyt tarttua ja mitä tavallaan sä toivoisit meidän tekevän? Se, että jokaisessa lainsäädännössä aloitetaan vaikka tästä geenilainsäädännöstä tai biopankkilainsäädännössä, että siellä otetaan huomioon tietoturva. Sitten nämä vihapuhe- ja häirintäasiat, ne kohdistuu hyvin usein sateenkaari-ihmisiin. Ja yleensäkin niin kuin se lainsäädännön läpikäyminen, että miten paljon siinä voi niin kuin ajatella, että sukupuolivähemmistöt huomioitaisiin. Koska esimerkiksi jossain valtioneuvoston liikuntaselonteossa, niin urheilu- ja liikuntaselonteossa, niin siellä ei ole mainintaakaan tästä ryhmästä. Niin miten se menisi sitten eteenpäin, että liikunta- ja urheilujärjestöt on kyllä tehnyt, mutta ne on sitten vähän enempi ehkä noin seksuaalivähemmistöihin kohdistuneet. Erittäin hyviä nostoja. Mä oon itse huomannut tämän saman, että esimerkiksi jos vaikka vertaa eri ministeriöitä, niin niillä on aika erilainen valmius esimerkiksi tehdä näihin lakiesityksiin tällaisia sukupuolia, arvioita ja tämän tyylisiä. Ja sitä on yrittänyt viedä eteenpäin, mutta myös tuolla tasa-arvoneuvottelukunnan kautta myös, että monen kautta, että tavallaan tieto ja osaaminen menisi kaikkiin ministeriön valmistelutyöhön, niin se on tosi tärkeää. Sillä on iso merkitys. Kyllä. Onko sitten sä nostit todella hyvin ja laajasti asioita esille. Mä veikkaan, että meillä on aika mennä eteenpäin. Mä haluan
kiittää isosti Antti sua sun tärkeistä nostoista. Ne jäi varmasti meidän kaikkien mieleen ja pyrimme tekemään niitä asioita, mitä nostitkin esille. Mä haluan kiittää Antti sua tässä vaiheessa. Kiitos kaikista hyvistä näkökulmista. Kiitoksia. Ja seuraavaksi toivotaankin tervetulleeksi Saara-Sofia Siren meidän verkostosta ja Anna Muurin sateenkaariperheestä. Tervetuloa. Kiitos paljon. Kiitos Bella. Ja oikein hyvää Pride-viikkoa kaikille. Terveisiä Turusta. Täälläkin on upeita sateenkaaria näkynyt taivaalla sekä eilen että tänään Pride-viikon kunniaksi. Myös luonto on liputtanut hienosti. Oikein hienoa olla mukana tässä paneelissa ja mun mielestä juuri näihin teemoihin sopii hienosti tällainen asetelma, jossa me kansanedustajat kerrankin ollaan enemminkin kuulolla ja saadaan kysyä kysymyksiä ja sitten aktivistipuolelta vastataan ja kerrotaan meille myös omien kokemuksien pohjalta sitä tilannetta, mikä Suomessa tällä hetkellä on. Ja tärkeä lähtökohta on tietenkin se, että kaikki ihmiset ovat erilaisia ja myös kaikki perheet ovat erilaisia, mitä ei aina tunnuta muistavan, eikä meidän lainsäädäntökään ole kauhean hyvin tunnistanut. Mutta Anna, sä teet töitä nimenomaan perheiden moninaisuuden parissa. Viime kaudella yksi tärkeä päätös, mikä me saatiin tehtyä eduskunnassa, oli äitiyslaki. Kansalaisaloitteen kautta, jostain syystä nimenomaan kansalaisaloitteen kautta näitä tasa-arvoasioita on Suomessa saatu eteenpäin. Mikä sun mielestä, Anna, olisi seuraava askel, jolla me saataisiin sateenkaariperheiden oikeuksia Suomessa vahvistettua? Ja erityisesti kiinnostaa tietenkin sellaiset käytännön kokemukset perheistä. Joo, kiitos Saara-Sofia kysymyksestä ja aivan loistavaa olla täällä. Tämä on ihan mahtava ajatus tämä kyselytunti ja nimenomaan näin päin on hauskaa päästä välillä vastaamaan kansanedustajille. Mä oon tosiaan tehnyt pitkään hommia täällä niin kuin yhdenvertaisuuden edistämisen puolella ja nimenomaan perheiden yhdenvertaisuuden ja perheiden tasa-arvon kanssa ja olen seurannut näitä erilaisia kehityskulkuja viime kaudella, just nimenomaan tämä kansalaisaloite äitiyslaista oli niin kuin oikeasti sellainen asia, joka tosi paljon paransi monimuotoisten perheiden, mutta erityisesti naisparien asemaa. Ja nyt sitten niin kun katsotaan eteenpäin, niin mun ajatus on ehkä se, että nyt näillä ikään kuin ydinperhemuotoisilla sateenkaariperheillä alkaa olla asiat aika hyvin, että niin kuin ja nimenomaan naisparien ydinperhemuotoisilla sateenkaariperheillä. Et nyt pitäisi sitten kääntää katsetta sinne suuntaan, jotka ei ole niin kuin ydinperheitä ja jotka ei ole välttämättä niin kuin molemmat naisia tai joista jommalla kummalla tai kummallakaan ei ole kohtua. Ja sillä ajatuksella niin mun iso nosto tälle hallituskaudelle ja myös niin kuin tulevaisuuteen olisi toi vanhemmuuslain säätäminen semmoisella tavalla, että se jotenkin huomioisi laajemmin tätä perheiden kirjoa kuin mitä tällä hetkellä äitiyslaki tai isyyslaki itsessään huomioi. Ja tähän kohtaan voisin sen verran kertoa omasta tilanteesta, että mulla on kaksi lasta ja ne on nyt 11 ja 15 ja niillä on alusta asti ollut kolme vanhempaa. Meillä on ex-puolisoni kanssa perustettiin näin niin kutsuttu apilaperhe ja siinä haluttiin sitten, että lapsilla on myös aktiivinen ja läsnä oleva isä mukana kuvioissa. Ehkä siksi, että meillä molemmilla oli ollut aika läheiset suhteet omiin isiimme ja me tykättiin, että isyys on tärkeää. Ja sitten me myös ehkä haluttiin mahdollistaa yhdelle homomiehelle se, että hänestäkin voisi tulla isä. Ja meillä on ollut tämmöinen kolmen vanhemman kombo nyt tosiaan sen reilut 15 vuotta kasassa. Ja se on toiminut yllättävän hyvin ja lapset on tyytyväisiä ja iloisia ja kasvaa mainiosti ja kehittyvät kovin hyvin, mutta yksi asia, mikä heitä askarruttaa ja mikä alkaa olla niin kuin mulle vaikea kysymys vastata on, että hei, miksi aina sanot, että sä et voi olla mun niin kuin juridinen vanhempi tai miksi sit, niin kuin pikkusiskolla on niin kuin sitten eri päin, mä oon sen synnyttänyt ja eksäni ei ole sen juridinen vanhempi, niin sitten, että miksi tämä asia menee näin, että miksi te ette kaikki voi olla meidän vanhempia, kun te kerta olette meidän vanhempia.
Tässä tilanteessa mun mielestä on jotenkin täysin järjetöntä ja älytöntä se, että mun pitää selittää mun lapsille semmoista, niin kuin, en sanoisi melko hölmönä asiana sitä, että no, että meillä lainsäädäntö on semmoinen, että lapsella voi olla korkeintaan kaksi vanhempaa noin niin kuin laillisesti. Se on silleen, että miksi se laki on sellainen? Silleen, että no, en mä tiedä. Ei aavistustakaan siihen. On niin kuin varmasti monia historiallisia siitä, mutta ei mulla ole, niin kuin, ei mulla ole siihen mitään selitystä. Ja tätä kautta mä jotenkin niin kuin, ajattelen, että mä haluaisin pystyä vastaamaan mun lapsille, että niin kuin, hei, mä teen töitä sen puolesta, että me voitaisiin kaikki olla teidän vanhempia, mutta että niin kuin, hei, täällä on tosi paljon muitakin tyyppejä, jotka tekee töitä sen puolesta, että vanhentunut ja ikiaikainen laki saataisiin jotenkin muutettua niin, että kenenkään teidän vanhemmista ei tarvitsisi kuolla ennen kuin muut voi olla teidän vanhempia täysvaltaisesti, tai että niin kuin, kenenkään ei tarvitsisi luopua vanhemmuudestaan. Kun ne olisivat olleet silleen, että hei, et sä voi adoptoida meitä. Niin mä olen silleen, että no en mä voi, kun sitten teidän isi ei voisi olla enää teidän niin kuin juridisesti teidän isi. Sitten olisin, että no emme sitäkään haluta. Että niin kuin, et tämmöisten tilanteiden huomioiminen olisi niin tässä kohtaa, miten sanoisi, aika tähellistä. Nämä on tilanteet, joita on paitsi sateenkaariperheessä, niin niitä löytyy myös uusperheistä usein. Ja sitten niin kuin monenlaisista erilaisista niin kuin, niin sanotusti ei-normatiivisista perhekuvioista, vaikkapa tilanteesta, jossa lapsi on sijoitettu pienenä sijaisperheeseen ja hän toivoisi, että hänen sijaisvanhemmat voisi adoptoida hänet, mutta sitten niin kuin, hän toivoisi myös, että hänen biologinen vanhempi voisi pysyä hänen vanhempana, ettei niin kuin tarvitsisi luopua siitä biologisen vanhemman juridisesta biologisen vanhemman vanhemmuudesta, jotta ne sijaisvanhemmat voisi hänet adoptoida. Ja tässä kohtaa niin mä ajattelen, että niin kuin, tämä on semmoinen asia, joka vanhemmuuslain avulla voitaisiin korjata, mutta jos tällä hetkellä tilanne näyttää vähän kehnolta, koska se vanhemmuuslaki on vähän niin kuin juuttunut semmoiseen, miten sanoisi, aika simppeliin valmisteluun, että sieltä ei ole tulossa hirveän niin kuin kaunista moninaista esitystä, vaan se on niin kuin lähinnä semmoisen teknisen muutoksen tasolle juuttunut. Mutta tämmöisellä perspektiivillä tänään. Kiitos Anna tosi paljon siis näistä konkreettisista esimerkkeistä ja myös omakohtaisen kokemuksen jakamisesta. Ne on aina tosi arvokkaita meille päätöksentekijöillekin, koska ne konkretisoi niitä haasteita, joita perheissä on, ja on helpompi päästä niihin epäkohtiin kiinni. Tässä näki myös hienosti sen, miten viisaita lapset oikeasti on, ja miten niin kuin lasten kautta on hyvä ymmärtää sitä järjettömyyttä, jota meidän joissakin rakenteissa on, että sekin oli sulta tosi hyvä esimerkki. Me ollaan tämänkin verkoston kautta tosi hienosti yli puoluerajojen edistetty näitä uudistuksia, ja se ei vastuttaa mua kovasti, ja on saatu myös tuloksia aikaiseksi, joten eiköhän me jatketa täältäkin pohjalta nimenomaan yhdessä tekemistä. Et kiitos sulle tosi paljon näistä näkemyksistä ja kokemuksista, ja jatketaan yhteistyötä. Kiitos Saara Sofia ja menestystä siihen työhön teille. Kiitos. Kiitoksia oikein paljon erittäin hyvästä keskustelusta ja erityiskiitos oman henkilökohtaisen esimerkin kautta asian selventämisestä. Iso kiitos Anna ja Saara Sofia. Sitten mennäänkin kuukausi taas eteenpäin. Vuorossa on jälleen ihania ja mahtavia kuuntelijoita. Eli siirränkin vuoron seuraavaksi Iti Suomatalo ja aktivisti Alex Oksaselle. Tervetuloa kumpaisellekin. Hei vaan, ja kiva, että päästiin tähän mukaan. Vähän aikataulujen kanssa tiukkaa, mutta mahtavaa, että päästään tällaista kyselytuntia pitämään. Ja ajattelinkin, että menen ihan suoraan asiaan. Kysyn, että nyt kun Pride-viikolla on nostettu aktiivisesti esiin nuorten asemaa sateenkaariliikkeessä ja monia sellaisia juttuja, mitä nuorten arjessa, mutta ihan lainsäädännössä pitäisi korjata, jotta sateenkaari nuorten asema olisi parempi, niin Alex, millaisia näkökulmia sulla on tähän? Mitä pitäisi tehdä, että sateenkaari nuorilla menisi paremmin? Joo, kiitos tuosta kysymyksestä. Sanon tähän itsekin väliin, että kyllä kiirettä pukkaa, kun on kuitenkin Pride-viikko ja tulin tästä suoraan juuri edeltävästä paneelista tuolta kansallismuseosta. Mutta että onhan tässä vielä
kaikkea, mitä pitäisi muuttaa. Ja niin kuin monesti tuodaan just tätä nuorten asemaa esiin, ja se on ehkä eniten suhteessa translakiin ja se, että miten se nyt tulee muuttumaan. Et enitenhän tässä nyt nostetaan sitä, että miten nuorilla tulee olla mahdollisuus hoitoihin, ja että nyt oikeasti etenemiset, se on tietysti se, että taas, että onko tämä poliitikkojen käsissä. Mutta sitten taas tämä, niin kuin, että kun nyt lakimuutos tulee näköjään olemaan sellainen, että juridisen ja lääketieteellisen erottamisen yhteydessä ei kuitenkaan tehdä sen juridisen sukupuolen muuttamista ilmoitusasiaksi, joka olisi myös mahdollista alaikäiselle. Eli tämä juridisen sukupuolen muuttaminen olisi vieläkin, ei olisi mahdollista alle 18-vuotiaille. Ja sehän periaatteessa tarkoittaa sitä, että siinä lyntätään suoraan sanotusti alle 18-vuotiaiden itsemäärittelyoikeutta, varsinkin kun puhutaan jostain niin peruutettavissa olevasta asiasta kuin juridisen sukupuolen vaihtaminen. Mutta onhan niitä asioita montakin muita, jotka vaikuttaa sekä nuoriin että myös ihan aikuisiinkin ihmisiin. Ja mitä tosi paljon tuli esiin, että tuossa paneelissa transihmisten arjessa on justiin tämä, kuinka vaikeaa on saada nimi vaihdettua ja samalla myös hetu vaihdettua erilaisissa virallisissa yhteyksissä, koska monesti ne palveluntarjoajat sun muut eivät vaan osaa käsitellä sellaisia tilanteita oikein heille, vaan on minkäänlaista koulutusta sellaisista tilanteista, eivätkä he osaa käsitellä sellaista, kun joku ihminen on yhtäkkiäkin vaihtanut hetuaan. Tämä nyt varmaan tulee menemään pois sitä myöten, että tullaan muuttamaan tuo henkilötunnussysteemi niin, että se olisi sekä ikä että sukupuolineutraali, mutta pääongelmahan tässä on se, että työnantajat ja työntekijät eivät osaa kohdata näitä ongelmia, eivätkä osaa kohdata näitä ihmisiä. Ja siinähän se meidän pääongelma on, että se lähtee siitä, että kun ne työnantajat ja yritykset eivät tiedä, miten kouluttaa niitä työnantajia, se tekee myös sen, että sitten ne työnantajat, työntekijät siellä kentällä eivät tiedä, mitä tehdä ja miten kohdata niitä moninaisia sateenkaari-ihmisiä, jotka heidän palveluitaan kuitenkin tarvitsevat. Tähän kuuluu sekä pankit että mitä nyt onkaan, verot ja kaikki nämä palvelut on sellaisia, joiden pitäisi osata käsitellä näitä asioita, mutta se koulutus on puuttuu. Eli kyllä mä niin kuin sanoisin, että koulutus on tässä kaiken A ja O, mutta tietysti vaaditaanhan tässä vielä paljon ihan asennemuutoksia, koska niin kuin tässä edellisessä puheenvuorossa Saara-Sofia Sireen mainitsi, että nyt on paljon näitä sateenkaaren värejä näkynyt, niin onhan se myös hyvä ja se symboli siitä, että asioissa on menty eteenpäin, mutta itselle tulee mieleen vielä se, että ihan kaikkialla ei ole ihan näinkään pitkälle päästy, esimerkiksi juuri Salon kaupungissa, jossa päätettiin olla tiputtamatta sateenkaarilippua. Että onhan tässä vielä paljon tehtävää. Kiitos tosi paljon tästä. Oikeastaan tästä tuli mieleen, että sateenkaarilippua liputetaan monessa paikassa, mutta ainakin sellainen, mihin itse olen paljon tässä työssä törmännyt, on se, että etenkin se sateenkaari nuorten ja varsinkin transnuorten tilanne on monelle vieras. Että moni ei niin kun, vaikka tunne yhtäkään transnuorta, eikä sen takia jotenkin selkeästi ymmärrä, että mikä se tilanne on, niin just tämä oli keskeinen, minkä nostit, että silloin eroa, että puhutaanko juridisesta sukupuolen korjaamisesta ja sitten niistä lääketieteellisistä prosesseista, niin haluaisitko vielä kertoa, että mikä tavallaan on sen juridisen sukupuolen merkitys, että mitä kaikki ongelmia ihmiset kohtaa, kun niitä sitä juridista sukupuolta ei saa korjattua, ja sitten toisaalta mikä just se on se syy, että miksi halutaan erottaa se juridinen siitä lääketieteellisestä? Joo, toi oli oikeasti tosi hyvä kysymys. Ja se ehkä pääasia, että miksi juridinen ja lääketieteellinen prosessi halutaan erottaa toisiinsa, on se ristiriita. Että varsinkin kun nykyään on pitänyt käydä läpi niin paljon niitä lääketieteellisen niin kuin prosessin askelia siinä vaiheessa jo periaatteessa edustaa niin sanotusti sitä omaa sukupuoltaan, mutta kuitenkaan se sun tietos ei sitä sano. Eli tämä tarkoittaa sitä, että sä voit niinku olla ihan hormonihoidoissa jo edennyt ja näin poispäin ja mennä joihinkin tilanteisiin, missä sun täytyy näyttää passia, jossa näkyy niin sanotusti se vastakkaisen niinku sukupuolen henkilömerkintä. Ja tämä voi johtaa niinku sellaisiin konflikteihin, missä lipun tarkastaja ei usko, että bussilippu on sinun, koska siinä on eri nimi tai eri sukupuoli
Ja sama niin kuin passintarkastustilanteissa, että sehän niin kuin voi rehellisesti sanottuna olla todella vaarallinenkin tilanne, jos se henkilö ei usko, että tämä on sinun passisi. Ja itsellä nyt ei ole sellaisia ongelmia, mutta olen kuullut hyvin monelta näitä tällaisia kysymyksiä siitä, että se on johtanut ongelmiin. Ja ehkä tässä vaiheessa voi myös nostaa pöydälle sen ikuisen kysymyksen siitä, että pitääkö passissa välttämättä olla mitään sukupuolimerkintää nykyyhteiskunnassa. Onko se enää relevanttia? Mm. Joo, tämä on tosi hyvä huomio ja just mitä aiemmin sanoit siitä, että kuitenkin juridinen merkintä on juridinen merkintä, sillä on tosi paljon väliä, mutta sitten toisaalta sen vaihtamisen ei pitäisi olla mikään iso tai sellainen kauhean pitkällinen juttu, ja sitten se lääketieteellinen puoli tulee erikseen. Ehkä yleinen semmoinen kysymys, mitä nousee, on, että no, onko nuoret sitten valmiita vielä päättämään tällaisista asioista, niin mitä sä vastaisit ihmisille, jotka kysyy, että onko nuoret valmiita vielä päättämään tällaisista asioista? No sanotaanko, että ihan ensinä vastaisin tähän kysymykseen sillä, että en tiedä, onko niinkään kyse siitä, että voiko päättää kuka on, koska se nyt ei välttämättä ole ihan päätöksenvallan sisällä. Mutta sanoisin sen verran, että mä itse olen tosi paljon yrittänyt niin kuin ajaa sitä ajatustensa, että juridinen sukupuolen muuttaminen on niin, niin kuin peruutettavissa oleva päätös verrattuna lääketieteelliseen prosessiin, että siinä ei oikeastaan ole mitään syytä poissulkea sitä, että sä voit käydä ja muuttaa sen yhden merkinnän papereissa. Koska no, mikään ei kyllä käytännössä sinua estä tekemästä sen sitten samaan suuntaan takaisinkin. Ja moni tietysti vastuttaa myös, että pitäisi tämä lääketieteellinen prosessi täysin sulkea nuorten puolelta, mutta sanotaanko, että henkilökohtaisesti, kun on nähnyt sen kärsimyksen, mitä joillakin alaikäisillä ihmisillä on ollut, jo siitä, kuinka kivuliaan hidas se nuorten puolen prosessi on, niin ihan henkilökohtaisesta kokemuksesta voin sanoa, että ne ihmiset eivät millään tavalla siitä hyötyisi, että he niin kuin pystyivät aloittamaan prosessin aikamasta vuoden jälkeen, kun se sisältää niin pitkän puberteetin ajan kärsimisestä. Ja siis se on mitä se on kärsimystä monelle. Ja musta tuntuu, että he, jotka sitä kysymystä kysyvät, eivät oikeastaan ymmärrä, kuinka vaikeaa se monelle nuorelle on. Tämä kyllä tosi selkeästi tulee esiin ja oli todella hyvä, että aloitit siitä, että se, kuka ihminen on, ei ole niin kuin päätös- tai valinta-asia. Että se, että tietää ja tunnistaa ja osaa sanottaa, niin se on totta kai kaikki sellaista, mitä ihminen oppii niin kuin kuvaamaan yhä tarkemmin sitä omaa kokemusta, mutta lopulta sitä, kuka on, niin se ei ole päätösasia. Että todella hyvä ja aion lainata tätä aina, kun tämä kysymys nousee esiin. Tuleeko sulla mieleen jotain muita sateenkaarinuorten, transnuorten kohtaamia haasteita tai asioita, mitä haluat nostaa esiin? No, nyt ehkä tällä hetkellä sen voisin tuoda esiin, että mitä tulee monesti, kun yritetään ottaa nuorten perspektiivi esiin, niin kysytään heiltä, että mitä on ne ongelmat, mitä te kohtaatte ja mitä meidän niille pitää tehdä. Ja mun ehkä pitäisi tuoda sellainen esiin, että kyllähän nuoret monesti voi sanoa, että mikä niillä on hätänä, mutta mun mielestä se on vähän epäreilua sitten siinä samalla kysyy niin nuorelta ihmisiltä, no mutta mitäs meidän aikuisten ihmisten pitäisi tehdä, koska mun mielestä se pitäisi olla dynamiikka sellainen, että nuoret voi kertoa, että mikä on se ongelma ja mikä aiheuttaa niille sitä vaikeutta elämässä, ja sitten ne aikuiset ihmiset, joiden työ on niin kuin ratkoa niitä ongelmia, keksii myös mitä tehdä asialle. Sen sijaan, että niin kuin alle 20-vuotiaat nuoret joutuu kertomaan. No oikeastaan mun mielestä tällaiset poliittiset muutokset on se, mikä niin kuin tekisi elämästäni helpompaa, koska ei se ole niin kuin heidän duuninsa tehdä niitä muutoksia. Kyllä siihen yhä hyvä syy, että miksi meillä on täällä ihmisiä töissä miettimässä vaikka sitten niitä lakiteknisiä juttuja. Tosi hyvä nosto. Kiitos tosi paljon. Musta tuntuu, että meillä on pian aika loppu, niin ihan tosi hyviä nostoja ja varmasti nämä on sellaisia asioita, joiden eteen pyritään tekemään töitä, koska kuten sanoit, niin tällä hetkellä monet niistä haasteista, mitä sateenkaarinuoret on kyllä vakavia ja ehdottomasti näyttäisi pystyä ratkoon paljon nykyistä tehokkaammin ja nopeammin. Kiitos. Kiitoksia.
Kiitoksia erittäin paljon erittäin hyvästä keskustelusta Iiris ja Alex. Ja mun mielestä toi meidän keskustelu kiteytti tosi hyvin sen, että se on aikuisten ja meidän päättäjien tehtävä tehdä niitä toimia, jonka takia tai jonka johdosta sitten niin kuin vähemmistöllä on mahdollisuus voida paremmin, eikä se ole heidän vastuulla alkaa kirjoittamaan jotain lakitekstejä valmiiksi meitä varten. Erittäin iso kiitos. Sitten mennäänkin eteenpäin. Seuraavaksi vuorossa on Veronika Honkasalo meidän ihanasta verkostosta ja sitten aktivisti Hippu Helmi. Ja tervetuloa kummallekin. Kiitos. Kiitos, hei vaan. Ja hyvää Pride-viikon puoliväliä kaikille. Samoin hyvää Pride-viikkoa kaikille. Ja kiva päästä keskustelemaan sun kanssa, Hippu. Kiitos. Hippu, oot aktiivinen mun sukupuolisten oikeuksien puolesta puhuja. Minkä asian sä nostaisit nyt agendalle semmoisena tosi tärkeänä asiana, jolle pitäisi tehdä jotain? No silloin, mitä mä näitä mietin, niin mun mielestä kaikista isoin ongelma on se, että meillä ei ole kolmatta sukupuolimerkinnän vaihtoehtoa. Eikä ole sitä sukupuolineutraalia henkilötunnustakaan vielä. Ja se aiheuttaa siis sen, että lainsäädännön näkökulmasta epinäärisiä ei ole niin kuin olemassa ollenkaan. Mm. Ja tässä on se, että silloin kun transtyöryhmä selvitti tätä translain uudistamista, niin olin epinäärisenä kaikkien epinääristen puolesta erittäin erittäin onnellinen, että vaikka hallitusohjelmassa ei vielä ole muuta kuin tämä henkilötunnuksen uudistaminen neutraalimmaksi, niin se on joka tapauksessa otettu tässä jo niin kuin huomioon, että epinääristen asema on heikompi. Mun mielestä on erittäin hyvä, että se työ on niin kuin aloitettu. Ja se, mikä tässä on se isoin ongelma, on se, että yhteiskunnallisella tasolla epinääriset ja binääriset, eli transsukupuoliset naiset ja miehet, ne on eriarvoisessa asemassa. Tämä ei ole niin kuin vaan yksilöitä, yksittäisiä ihmisiä koskeva ongelma, vaan ihan oikeasti meillä on yhteiskunnallisen tason ongelma, että on väestöryhmiä, jotka ovat lähtökohtaisesti samaa väestöryhmää, ne on sukupuolivähemmistöä, toisen sukupuoli-identiteetti on eri kuin toisen, siis erilainen. Ja sitten mitä oikeuksia sulla on yhteiskunnassa, nehän on sitten erilaisia. Ja tämä näkyy juuri siis siinä, että jos ei ole tätä kolmatta sukupuolimerkinnän vaihtoehtoa eikä neutraalia hetua, niin sä et siis voi sukupuolen korjauksessa, sulla ei ole siihen henkilötieto-osioon ollenkaan mahdollisuutta. Ja sitten jos menee taas lääketieteelliselle puolelle, että ne, jotka tarvitsisi korjaushoitoja, kehon korjaamista, niin hyvä on se, että Palko teki hoitosuosituksen myös muunsukupuolisille, mutta tämä erittäin vahva kaksijakoinen normi, lähtökohtainen oletus näkyy myös siinä, että epinäärisillä on erilaiset oikeudet, sillä on tiukemmat kriteerit ylipäätään, millä saadaan antaa niin kuin ensimmäinen lähete, lähetetäänkö sua transpolille ylipäätään niin kuin millään tavalla edes kartoittamaan, otetaanko sulla sinne. Tiukemmat kriteerit. Hoidoissa on tiukemmat kriteerit. Olennaisinta on se, että kyse on julkisen puolen yhteiskunnan hoidoista, mitkä pitäisi olla lähtökohtaisesti yhdenvertaista, niin ne on aivan eri. Kaikkia ei saakaan. Hmm. Tässä on paljon... Anteeksi, keskeytin. Joo, ei mä olisin sanonut siis, mikä tästä tulee siis käytännön ongelma, sit kun tämä niinku puuttuu, ihmiset ei niinku tiedä, on siis tämä, että kuitenkin on tasa-arvolaki, jota on muutettu sillä tavalla, että se huomioi myös niinku sukupuoli-identiteetin. Eli lainsäädännössä on niinku lähtökohtaisesti kuitenkin se myös on huomioitu, mutta ihmiset ei niinku jostain syystä ole tietoisia näistä asioista, ihan siis viranomaiset, lääkärit, kaikki työnantajat ja muut, niin ne vetoo siihen, että ei meidän tarvitse edes ottaa teitä huomioon. Eihän meillä ole kuin virallisesti kuin kaksi sukupuolta.
vaikka kuitenkin sitten tasa-arvolain näkökulmasta yhtä lailla, vaikka ei ole, niin pitäisi huomioida. Joo, siis tämä oli tosi hyvä pointti siitä, että vaikka lainsäädäntö on niin kuin ongelmallinen jo tällä hetkellä, niin myös ne hyvät puolet, mitä siihen liittyy, niin välttämättä ei ole viranomaisten tiedossa tai työnantajien tiedossa. Niin miten sä lähtisit tätä parantamaan? No, tätä mä oon siis miettinyt ja ollut eilisen jälkeen vielä hämmästyneempi, kun mä Kertun kanssa vaihdoin nyt vielä viestiä, että miten tämä nyt oikeasti menee, mitä pitää tasa-arvolain mukaan, niin kuin miten se käytännössä tarkoittaa, mitä voi vaatia, niin sen mä tiedän, että THL:n tasa-arvotiedon keskuksella on erittäin, erittäin hyvät nettisivut, eli tietoa on siis saatavilla. Siellä on ihan ohje, miten teet yhdenvertaisuussuunnitelman ihan vaihevaiheelta. Mä eilen katoin tasa-arvovaltuutetun sivuja. Olin erittäin hämmästynyt, kun mullekin sanotaan koko ajan, älä vaadi, että mä tiedän, kun ei ole tietoa. Siellä on erikseen sukupuolen moninaisuus ja tasa-arvo, jossa on eritelty valikko, jossa oli muistaakseni, oliko 6 osa-aluetta, missä on ihan eritelty, että sukupuolen moninaisuus, koulutus, seuraava työelämä, terveydenhoito. Siellä on ihan väännetty, niin kuin ihan käytännössä, siis siellä on esimerkkejä justiin tästä vaikka, sä voit oikeasti niin kun töissä tehdä, että vaikka miten hoidetaan työvaatteet, miten kysytään vaikka sitä, tarviiko joku nyt omaa vessaa vai onko se tarpeetonta. Eli ongelma on se, että tietoa on. Ihmiset sanoo, että ei ole, eli ne on tietämättömiä. Pitäisi nyt saada joku, tässä on siis kuilu, että kun tietoa on, mutta se tieto ei tavoita niitä, ketkä sitä tietoa tarvii. Ja tähän liittyy vähän myös se, että mä en itse tiedä, onko se kyse oikeasti niin kuin en tiedä. Vai onko myös kyse siis siitä, että ihmiset eivät edes halua ymmärtää. Se on se toinen puoli. Eli kyse on asenteista. Joo, ja siis siitä normista, että kun on niin hirveän vahva niin kuin normatiivinen oletus, että ihmiset on miehiä ja naisia, piste. Ja se on jotenkin epänormaalia, jos saat siis jotain muuta. Ja se on yksi syy, niin kuin minkä takia mä itse olen ruvennut käyttämään siis termiä mieluummin ei-binääriset ihmiset, koska muun sukupuolisesta tulee mieleen, että muu. Eli on siis jotain oikeita sukupuolia. Ja sitten kun sä oot jotenkin liian erikoinen, niin sit sä oot niin kuin jotain muuta, mutta ei niin kuin ihan samalla lailla oikeasta sukupuolta. Just näin. Ja se onkin tosi tärkeää, että ollaan koko ajan kriittisiä näitä käsitteitä kohtaan, että ne vaikuttaa ihmisten arkielämään. Ja ehkä myös hyväksytään se, että käsitteet voi niin kuin muuttua myös ajan myötä. Että sehän tarkoittaa sitä, että pitää seurata omaa aikaansa. Ja ehkä tästä päästään nyt viimeiseen kysymykseen, että miten sun mielestä, mitä tämä meidän verkosto voisi tehdä tämän asian hyväksi? Mitä sä toivoisit? No mitä mä mietin, niin mä itse laitoin tänne, mä yritän lyhyesti selittää. Mä laitoin 4 kohtaa, jotta saa jonkun jäsennyksen. Ensimmäinen kohta on se, että pitää tehdä sellaista pitkäjänteistä tulevaisuuteen katsovaa lainsäädäntötyötä. Eli koko ajan kun uudistetaan lakeja, pitää muistaa, että sukupuolia on enemmän kuin 2. Ja se on hyvä käytännön esimerkki, mitä se esimerkiksi on. Kun tehdään siis hallitusohjelmaan laitettiin translain uudistamisen kirjaukset, tällä hetkellä siellä lukee vastakkainen sukupuoli, mihin korjataan. Hallitusohjelmassa on laitettu kokemansa sukupuoli. Eli tarkoitus on se, että meidän pitäisi koko ajan, kun uudistetaan lakeja, ohjeita, asetuksia, tehdä niin, että se lähtökohtaisesti mahdollistaa sen, että voidaan joskus ottaa 3. sukupuolimerkintä käyttöön. Ettei olla siinä tilanteessa, että no, nyt me vihdoin ja viimein voitaisiin oikeastaan ottaa, nyt se sopii meille. Paitsi, että meillähän on juuri uudistettu vaikka ja mitä lakeja, missä näkyy tavalla tai toisella niin kuin suoraan tai vähemmän suoraan sukupuoli. Eihän me nyt voidakaan ottaa, kun pitäisi sitten uudistaa, tiedät niin kuin kovin monta muuta. Ja tähän tulevaisuuteen katsomiseen kielteinen esimerkki on palko, joka tekee sen, joka on ensinnäkin osittain
translain kanssa se on ristiriidassa, mutta kun puhutaan tämä tulevaisuuteen katsominen, lakejahan ei pitäisi tehdä tähän päivään, vaan siis niin kuin pidemmällä tähtäimellä, kun se on lähtökohdassa jo viime keväänä tulleen WHO:n uuden tautiluokituksen ICD-11 kanssa ristiriidassa, missä on lähtökohta sukupuoliristiriidan kokemus. Lähtökohta, niin miten Suomessa tehdään koko väestöä koskeva uusi hoitosuositus, siis kun kyse ei ole siitä, että olisi olemassa oleva suositus, joka ei oikeasti toimi, jota pitäisi äkkiä päivittää. Semmoinen uusi, mitä ei ole, ja tämä on ollut viime keväänä jo tiedossa, että se on hyväksytty. Niin pitää niin kuin, olla tämmöinen pitkäjänteinen. Toinen asia on se, että nämä lakihankkeet, mitä jo nyt on, täytyy ensin saada niin kuin, oikeasti valmiiksi, ne täytyy saada tehtyä niin, että ne lait tulee voimaan. Eli tämä translaki, sukupuolineutraali henkilötunnus ja sitten vanhemmuuslaki. Se on se esimerkki perhelainsäädäntö, missä on siis sukupuolisidonnaisuutta ja sen lisäksi on sukupuoleen viittaavia termejä, on äitiä, isää, niin se on esimerkki siis siitä, että kun mietitään sen uudistamista, otetaan siinä samalla jo niin kuin se huomioon. Kolmas asia on se, että pitäisi ottaa myös tämä intersektionaalisuus huomioon. Ei se tarkoittaa siis sitä, että ei se välttämättä mitään, jos olet sukupuolinen. Sitten jos olet myös jotain muuta, vaikka ei valkoinen, Suomessa syntynyt muun sukupuolinen. Ja neljäs asia, mikä ei ole ollenkaan näin pitkä kestoista saada maaliin, niin kuin on lainsäädäntöhankkeet, on kysymys ihan suoraan teille. Miten epinääristen ihmisten, aktivistien ääni saataisiin kuuluviin? Mitä käytäntöjä luodaan? Koska meillä ongelma on se, että meillä ei ole omaa virallista yhdistystä, joka olisi niin kuin perehtynyt nimenomaan epinäärisiä koskeviin erityiskysymyksiin. Sillä tavalla, kun transvestiteillä on DVC, transfeminiille niineillä naisilla on transfeminiinit ry. Et mitä käytäntöjä on sillä, että esimerkiksi tällaiset ei-virallisesti organisoituneet aktivistiryhmittymät sais niin kuin suoran kontaktin, pääsis alusta alkaen oikeasti kanssa tekemään sitä niin kuin selvitystä, mikä on ongelmaa, mikä voisi niin kuin ratkaista sitä. Se on, tähän onkin tosi hyvä lopettaa, tämä on tosi tärkeä ja kriittinen pointti myös se niin kuin tavallaan meille kansanedustajille, että ketä me kuullaan niin kuin erilaisissa asioissa ja on helppoa ikään kuin aina ottaa yhteyttä siihen niin kuin organisoituun järjestöön tai näin, mutta pitäisi nähdä myös vähän vaivaa itse, että kun kuullaan ihmisiä ja itse ajattelen näin, että pitää nähdä myös vaivaa sen eteen, että mennään ihmisten luo, ettei aina voida olettaa, että ihmiset tulee ikään kuin kansanedustajan luo. Mutta hei, kiitos Hippu sulle ihan tosi paljon näistä todella tärkeistä ja niin kuin kriittisistäkin pointeista ja hyvää viikon jatkoa sulle. Kiitos ja kiitos teille, kun sain osallistua. Hyvää viikon jatkoa sullekin. Moikka. Hei, iso kiitos Hippu ja Veronika erittäin hyvästä keskustelusta. Nostitte erittäin tärkeitä asioita ja Hipulla oli paljon konkreettisen tasolla esitettyjä asioita, mitkä pitäisi lähteä huomattavasti paremmin tässä maailmassa toimimaan. Nyt on käyty kaikki keskustelu meidän kyselytunnin puitteissa, mutta nyt olisi kuitenkin tarkoitus vielä jatkaa keskustelua. Meillä on tullut yleisökysymyksiä ja ensimmäinen yleisökysymys on seuraava. Haluttaisin tietää kommentit Päivi Räsäsen tämänpäiväiseen twiittiin, mikä liittyy tähän juuri Prideihin. En viiti lähteä lukemaan tätä twiittiä uudestaan, mutta kiinnostaisiko jotain ihan ketä vaan saa vähän jakaa mietteitä. Varmaan Päivi Räsänen aikaisemminkin tällaisia, sanoisinko, ei kamalasti seksuaali- ja sukupuolivähemmistöä tukevia twiittejä on ennenkin vähän lähettänyt, niin onko joku
meistä, joka haluaisi juuri tähän asiaan vastata. Joo, oikein hyvä. Saara-Sofia vasta. Ole vaan puheenvuoro sinun. Joo, moikka. Mulla on pinaattikeiton keittänyt sama käynnissä nälkäisiä lapsille, mutta tähän halusin kommentoida, koska siis tämähän oli arvattavissa ja hyvin tyypillistä myöskin edustaja Räsäseltä, että tämän tyyppisiä kommentteja hänet usein on kuultu, ja se on vähän ehkä kaksipiippunen juttu, että toisaalta siihen pitää tietenkin puuttua ja ne faktat pitää korjata, että nimenomaan kysymys on ihmisoikeuksista ja kysymys on asioista, epäkohdista, joita meidän pitää lainsäädännössä korjata, mutta sitten samaan aikaan tuntuu, että kysymys on myös nimenomaan siitä, että hän toivoo vahvaa vastareaktiota ja saa sillä tavalla sitä omaa viestiään nostettu esille, että tietynlainen tämmöinen niin kuin populismin peruslainalaisuuskin on tästä nähtävillä, mutta et sinällään ei tämä mikään kauhean yllättävä asia ole, ja mun mielestä oli hieno huomata, että siihen oli asiallisesti hyvin nopeasti jo ja useat ihmiset tarttuneet. No, iso kiitos vastauksesta. Mulla on aika samanlaiset fiilikset. Jotenkin tavallaan itse olen pyrkinyt sit niinku just niihin epäfaktoihin sit lähteä kommentoimaan, että ei niinku levitetä väärää tietoa. Ja se on jotenkin tosi harmittavaa, että hän pyrkii juuri ehkä saamaankin sit vielä huomiota tällaisella tavallaan toiminnalla. Hän taisi tehdä viime vuonna ihan samanlaisen tempun samaan aikaan. Hei, Veronikalla on kanssa. Ole hyvä, Veronika. Joo, tämä oli mun mielestä tosi hyvä kysymys, ja mä luulen, että me kaikki edustajat ainakin tässä verkostossa painiskellaan myös sen kanssa, että niin kun, millä tavalla tarttua ja puuttua näihin tämän tyyppiseen niin kun toimintaan ilman, että sitten antaa ikään kuin näkyvyyttä tämmöistä, niin kun levittää ikään kuin ihmisvihaa, kun sehän on myös se ikään kuin toivomus näiden twiittien takana, ja minusta olisi tosi tärkeää, että meillä olisi jotenkin enemmän aikaa myös aktivistien kanssa miettiä niitä niin kuin eri aktivismin muotoja, että mitkä toimii erilaisissa tilanteissa ja konteksteissa, että joskus voi olla hyvä, että on vain hiljaa ja vaikenee, mutta kun on tuolla eduskunnan täysistuntokeskusteluja seurannut ja istunut siellä salissa, niin tuntuu, että se metodi ei ikään kuin enää toimi. Että ei me voida vaan istua siellä hiljaa ja ajatella, että ne asiat ikään kuin vaan poistuu sillä tavalla päiväjärjestyksestä. Että olen ehkä itse ottanut vähän tosen aktiivisemman linjan nyt viime aikoina ja tarttunut sitten. Mutta se pitää tavallaan tehdä niin kuin taitavasti, mutta mä uskoisin, että tässä olisi myös verkostolle niin kuin hyvä ikään kuin idea jatkoa ajatellen, että oikeasti mietittäisiin kriittisesti myös sitä niin kuin Et miten edistää ihmisoikeuksia ja toimia yhdessä niin kuin kansalaisyhteiskunnan kanssa silleen rakentavalla tavalla. Ja ehkä myös olla valmis siihen, että kriittisesti tarkastelee myös sitä omaa toimintaa, että johtaako se aina niin kuin siihen parhaaseen mahdolliseen lopputulokseen. Ja erittäin hyviä ja fiksuja ajatuksia, Veronika. Iso kiitos. Ja mun mielestä toi idea otetaan kyllä saman tien seuraavassa verkoston kokouksessa ihan esityslistalle. Erittäin hyvä ajatus. Ja sitten mäkin olen tavallaan just miettinyt siitä, että tavallaan niin kun, mikä on se suhde siihen, että tavallaan niin kun puuttuu niihin asioihin, mihin pitää puuttua ja osoittaa just sitä, että tavallaan että juuri suoristaa niitä vääriä faktoja ja tavallaan, että miten tehdään sitä työtä siten, että ei vaan levitetä sitä niin kun Päivi Räsäsen sanomaa vielä laajemmalle yleisölle sitten, mutta seuraavaksi olisi vuorossa Anna. Mitä sä mietit tästä twiitistä ja hänen tavasta toimia yleisestikin tässä Twitterin maailmassa? Kiitoksia. Tämä twiitti oli nyt niin kuin täysin päässyt multa menemään ohi, joten tsekkasin sen äsken ja olihan se taas taattua Päivi Räsästä. Olen Päivin toimia seurannut 20 vuotta täältä aktivistin ja asianosaisen näkökulmasta ja hän on kyllä onnistunut satuttamaan niin monia ihmisiä tässä uransa varrella, että se on, niin kuin, se on kyllä aika haastava tapaus.
tapaus, mutta että niin kuin haluaisin kiittää jokaista sellaista kansanedustajaa, joka uskaltaa ja haluaa sanoa suoraan oman vastakkaisen näkemyksensä ja auttaa viemään sitä keskustelua johonkin asiallisempaan suuntaan. Ne viestit ja ne puheenvuorot on ollut ainakin mulle, mutta tiedän, että myös tosi monelle tässä yhteisössä älyttömän tärkeitä. Mä ymmärrän tämän vaikenemisen ja toisaalta niin kuin puhumisen välisen eron tosi hyvin ja ettei haluta viedä väärää agendaa eteenpäin, mutta sitten toisaalta on älyttömän tärkeää, että niin kuin nimenomaan asianosaisille on älyttömän tärkeää, että joku osaa ja uskaltaa sanoa ääneen, että hei, noin ei voi sanoa, hei, toi on aika törkeää. Mutta Päiväräisestä pitää vielä sen verran sanoa tähän loppukaneettina, että hän on ennustanut täydellisesti tämän niin kuin yhteiskunnan kehityksen, että hän 20 vuotta sitten kirjoitti semmoisen, että seuraavaksi tulee sitten, kun hyväksytään rekisteröity parisuhde, niin seuraavaksi aletaan antaa hedelmöityshoitoja ja sitten aletaan adoptoida ja sitten kohtaan tasa-arvoinen avioliittolaki. Et niin kun, että tällähän hän on niin kun kyllä tätä agendaa omalta osaltaan myös edistänyt. Että kiitos Päiville ehkä siitä, mutta tämä ehkä vitsinä toivon, että tämmöiset rumat puheet loppuu aika nopeasti kyllä. Kiitos. Kiitoksia. Hyvä huomio, Anna, tuo, että periaatteessa kyllä se myös voi olla myös niin kuin, tasa-arvon edistävä puoli se, että jos joku Päivi Räsänen tapainen persoona sit niin kuin tuottaa paikoin aidosti loukkaavia twiittejä, mitä kautta ehkä sit ihmiset ymmärtää toivottavasti laajemminkin se, että meidän yhteiskunnassa on vielä homofobiaa ja myös tavallaan sellaista syrjintää seksuaali- ja sukupuolivähemmistöä kohtaan. Että tavallaan myös sen asian näkyväksi tekeminen on ehkä ihan hyvä siinä näkökulmasta. Mutta seuraavaksi vuorossa Hippo, ole hyvä. Mitä ajatuksia sulle tuli? No sanotaan niin, että mä en ole tänään ehtinyt katsoa yhtään mitään Twitteriä, enkä mä ole, kuuluuko muuten mun ääni vielä? Kuuluu kyllä. Joo, niin tosiaan, että mä en ole siis Twitterissä muutenkaan, mutta jos kysymys on Päivi Räsäsestä, niin mä en edes halua nähdä, sanotaan näin. Mutta se, mitä mä haluan sanoa, kun on Pride-viikko, tätä seuraa sateenkaari-ihmiset, jotain lohdullista tavallaan niille. Mä ite mietin, se oli, varmaan ei silloin väliä, muistaakseni se oli viime kesä tai toissa kesä, osallistuin sateenkaariperheiden tilaisuuteen niin kun tarkoitettu läheisille ihmisille, mutta sinne sai osallistua. Se oli siis siitä, kun mua hirveästi mietitytti, että miksi ihmeessä joku haluaa kuulua kirkkoon, uskoon Jumalaan. Raamatussa niin kuin sanotaan, että on kaksi sukupuolta, miehet ja naiset saa mennä naimisiin. Niin mä sen jälkeen juttelin sateenkaaripapin kanssa, Laura Late Mäntylän kanssa, kiitos hänelle erittäin paljon. Ja hän sanoi, että se on käännöksistä kyse, tulkinnoista. Että se, että sanotaan tällä tavalla, niin se on tulkintaa. Ei se tarkoita sitä, että alun alkaen oikeasti olisi niin. Että hänen käsitys on se, että sateenkaari-ihmiset on aivan yhtä lailla niin kuin Raamatun mukaan tervetulleita ja kirkkoon ja olemaan Raamattua. Että. Kyllä, erittäin hyvä huomio. Itse myös seurakuntavaltuuston jäsenäni niin yritän tehdä sitä työtä siellä kirkon puolella, että se toiminta olisi enemmän kaikki ihmiset mukaan ottavampaa. Eli siitä näkökulmasta on samaa mieltä, että tulkinnasta on kyse, eikä mistään lainalaisuudesta. Mennään sitten vaikka seuraavaan kysymykseen. Seuraava kysymys on esitetty siten, että mitä verkosto voisi tehdä tai miten voisi verkossa tukea sateenkaarioikeuksien toteutumista EU:ssa ja kansainvälisesti. Tämä on aika erittäin hyvä kysymys ja tässä varmaan on viitattu niin kuin Puolan ja Unkarin ja Venäjällä ja varmasti monessa muussakin Euroopan maassa olevaan tällaiseen niin kuin suuntaan, joka ei enää niin kuin ole, tai sellaiseen niin kuin suuntaukseen, että niitä saavutettujakin yhdenvertaisuus- ja tasa-arvotilanteita, niin niistä ollaan jouduttu menemään takapakkiin ja pahimmassa tapauksessa se lainsäädäntö on ollut tai ruvennut esimerkiksi Venäjälläkin on erittäin syrjivässä asennossa tällä hetkellä, niin mitä me verkoston jäsenet voitaisiin tehdä tässä kansainvälisestä näkökulmasta? Haluatko joku verkoston jäsenistä ensimmäisenä? Mä voin myös jakaa omia ajatuksia, mutta mielelläni otan verkoston puheenvuoroja laajemminkin.
Ja sitten totta kai aktivisteillakin on mahdollisuus tähän vastata, että mitä meidän verkoston pitäisi tehdä. No nyt ei ole tullut vielä tästä puhujapyyntöjä, mutta mä itse olen miettinyt sitä, että se on tosi tärkeää, että sen lisäksi, että me politiikat puhutaan oman maamme tasa-arvokysymyksistä, niin se on myös tärkeää, että me tavallaan niin kuin viedään sitä tasa-arvon sanomaa myös globaalilla tasolla, ja se tarkoittaa sitä, että meidän pitää myös olla äänekkäitä silloin, kun jossain muualla tapahtuu joku liikehdintä, joka ei ole sinne yhdenvertaisuuteen päin. Ja on ollut jotenkin tosi jotenkin sydäntä särkevää huomata, että tavallaan silloin kun mä olin nuori, niin mä jotenkin aina ajattelin, että kyllähän aina jotenkin muutos olisi parempaan suuntaan, mutta nyt näyttääkin siltä, että tämä toive ei millään tasolla pidäkään paikkansa, vaan se, että niitä jokaisen ikisen tasa-arvon edistysaskeleen eteen pitää tehdä kaksinkerroin töitä, että tavallaan se pysyy se asema sellaisenaan, ja pitää tehdä vielä enemmän töitä sen eteen, että tavallaan saadaan se myös edistysaskel globaalilla tasolla. Eli meidän pitää ottaa aktiivisesti kantaa myös muihin maihin tasa-arvokysymyksiin kuin meidän Suomessa tapahtuvaan. Mutta Kasper, sä oot pyytänyt puheenvuoron. Mitä ajatuksia sulle tulee mieleen tästä? No sanotaan näin, että mä ohitan kokonaan sen kohdan, missä kysyttiin, että mitä verkosto voi tehdä, koska verkostolla varmaan ei ole suoraan oikein silleen mahdollisuutta vaikuttaa, mutta välillisesti totta kai. Mutta että semmoisia, mitä pitäisi ehkä EU-tasolla tähdätä, olisi, että just nämä henkkarimerkinnät olisi koko EU:n tasolla yhdenmukaiset, koska tällä hetkellä meillä on EU:ssa maita, jossa sukupuolen juridinen vahvistaminen ei ole mahdollista ollenkaan, ja sitten taas toisissa on, mikä tarkoittaa, että tietyssä maassa syntynyt ihminen ja muuttaa vaikka, sanotaan vaikka Suomeen, saa täällä paperit korjattua, niin hän ei kuitenkaan saa kotimaassaan papereita korjattua, jolloin samalla ihmisellä on tavallaan siinä tapauksessa olisi kaksi henkilöllisyyttä. Ja tämähän ei oikein, tämä ei ole mahdollinen ratkaisu tavallaan, ja että näihin pitäisi saada semmoinen selkeä linja, miten tässä EU:ssa toimitaan. Se oli tosi hyvä esimerkki tavallaan just sellaisesta niin kuin ylätason isosta vaikuttavasta, mikä tavallaan vois helpottaa monen ihmisen arkea sitten. Onko muita, ketkä haluaisi tästä kansainvälisestä näkökulmasta jakaa ajatuksia? Mä en huomaa, niin ehkä mennään sitten eteenpäin. Seuraava kysymys on erittäin hyvä ja ajankohtainen. Kysymys kuuluu, että miten varmistetaan, että oppilaitosten yhdenvertaisuus- ja tasa-arvosuunnitelmat toteutuvat käytännössä. Normitietoisuus ei näy arjessa. Tämä on erittäin hyvä kysymys. Mä oon huomannut tavallaan, kuten tuossa aikaisemmin kävi ilmi, niin kunnilla ja kaupungeilla ja eri alueilla on aika erilaiset toimintatavat siitä lähtien, että liputetaanko ylipäätänsä Pridein aikaan, mutta myös siihen, että minkälaista osaamista sit siellä on omassa palvelupuolella. Onko tässä joku aktivisti tai verkostojäsen, joka haluaa just tämän koulun puolen, oppilaitosten puolen kommentoida kysymystä? Kasperi, ole hyvä. Joo, eli kyllähän siihen on olemassa se lautakunnan uhkasakkomahdollisuus, että sitä voidaan lähteä pakottamaan näitä tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelmien toteutumista ja seurantaa, mutta sehän vaatii käytännössä, että joku nostaa kissan pöydälle. Eli se tarkoittaa sitä, että käytännössä ehkä sitä, että joku lapsi tai nuori, jota tämä asia koskettaa, on niin onnekkaassa asemassa, että perhe on niin vahvasti tukena ja on esimerkiksi se keskusteluyhteys perheeseen niin hyvin auki, että voi kertoa vanhemmilleen, jos koulussa on hankaluuksia tämän asian kanssa, ja sitten vanhemmilla pitää olla tietotaitoa, käsitystä, edes tietoa, että on tämmöinen kuin yhdenvertaisuussuunnitelma ja tasa-arvosuunnitelmat. Ja että se vanhempi lähtee sitten ajamaan asiaa ja tekemään sitä kanteluita. Niin onhan tämä aika semmoinen jokeripokeria, että osuuko sellainen kohdalleen, ja varsinkin hyvin monella nuorella ihmisellä enemmän on vaan semmoinen kiire, että pääsee
luokalta eteenpäin pääsee pois niistä inhottavista tilanteista, eikä niin, että alkaa taistelemaan sitä koululaitosta vastaan, josta tulee vielä viettämään useita vuosia, ja jonka esimerkiksi kouluarvosanat merkitsee ja sen loppuelämän opiskelupaikkojen ja muiden kannalta. Siinä tavallaan se nuori on helkästi panttivankina siinä tilanteessa, ja sitten vaihtoehtona yleensä sitten onkin se, että vaihdetaan koulua, mikä on ihan sietämätön ratkaisu. Niin tähän pitäisi tulla semmoista ensinnäkin jatkokoulutuksia. Se ei mun mielestä ole myöskään reilua, että jos joku on saanut joskus 80-luvulla paperit ulos koulusta ja päässyt opettajaksi, että tavallaan jos ei hänelle anneta mahdollisuuksia, mistä sitä koulutusta voi saada, jos ei koulu itse tuo kouluttajia paikalle. Kyllä YouTube-videoita katsomalla aika paljon oppii, mutta se, että hankitaan ihan oikeasti kouluttaja, joka keskustelee siellä kouluyhteisössä ja käy läpi niitä käytäntöjä, niin on ihan eri vaikutus. Niin kyllä tavallaan mä uskon, että iso osa opettajistakin haluaisi niitä työkaluja, haluaisi voida tuottaa työtään hyvin. Ja sitten on niitä opettajia, jotka eivät halua tuottaa sitä sellaisella tavalla, minkä esimerkiksi henkilökohtaisesti allekirjoittaisin hyvänä, niin kyllä heille sitten tavallaan täytyy olla sitä myös sitä puskua sieltä koulujärjestelmistä. Erittäin tärkeitä puheenvuoroja. Siis sulla oli tosi hyviä huomioita. Mä oon myös ehkä ollut vähän huolissani siitä, että minkälainen tavallaan se resurssointi siellä koululla on siitä puolesta, että onko kunta resurssoinut just näitä koulutusmahdollisuuksia. Koska mä oon huomannut sen, niin kuin sä sanoit, että opettajilla voi olla tosi erilainen osaamistaso ja ymmärrystaso. Johtuu just siitä, että jos se omassa koulutuksessa on saanut niitä eväitä, niin siinä olisi niin kuin jotenkin tosi tärkeää, että tavallaan se uudestaan resurssointi siihen, että on mahdollista sen jälkeen, kun olet valmistunut, niin käymään täydennyskoulutuksia siihen, että osaa sitten niin kuin, ja juuri sille täydennyskoulutukseen just seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen kohtaamiseen. Oletko sä huomannut tavallaan sitten sellaista niin kuin alueellista, tai kukaan teistä tavallaan, että kun mä oon huomannut itse sellaisen, niin kun mä oon pieneltä paikkakunnalta, ja tavallaan itse pienellä paikkakunnalla musta tuntuu, että jotenkin ehkä sille joissakin asioissa saatettiin sulkeutua, ja sitten kun mä pääsinkin Helsinkiin eka kertaa, niin musta tuntuu, että täällä niin kun osattiin keskustella asioista paljon laajemmin. Onko tilanne vieläkin tällainen, vai näet sä, että tämä on jo vähän parempaan suuntaan mennyt, että tavallaan se osaaminen olisi laajempaa niin kouluissa, mutta myös muutenkin palveluiden tasolla, vai onko se vielä silleen ehkä maantieteellisesti aika eriarvoisessa tilanteessa seksuaali- ja sukupuolivähemmistöt esimerkiksi palveluiden laadussa? No ehdottomasti siinä on alueellista vaihtelua, ja kyllähän se on totta, että suuremmissa kaupungeissa sitä tietotaitoa tässä asiassa on enemmän. Oliko se Pohjanmaalla, missä oli tämä keissi, että kaksi vähän kuin naapurikoulua oli, niin että toisessa oli tutkimukset osoittivat, että oli tosi hyvää hyvinvointia ja siellä oli transnuoria kaapista ulkona ja koki olonsa turvalliseksi ja viereisessä koulussa oli tosi hankala tilanne. Muistaakseni tämä tuli jotenkin niin, että jotain transnuoria halusi vaihtaa koulua. Niin et siis mä uskon, että se on vielä kaikista eniten ihan yksittäiset opettajat. Ja tietenkin se koulun rehtorin asenne myös siinä, että et millaista toimintaa hyväksytään koulussa ja millaista ei hyväksytä. Että kyllä se, mä uskon, että sieltä rehtoritasolta kuitenkin aika paljon lähtee. Erittäin hyvä huomio. Eli tavallaan tässä on niin kuin monen tason kysymyksiä. On niin kuin tavallaan sellaisia lainsäädäntökysymyksiä, sitten on tavallaan niin kuin osaamiskysymys, mutta myös asenne ja sitä, että miten yksilöt haluaa itse sit niin kuin vaikuttaa niiden ihmisten arkeen, joihin lähelle esimerkiksi rehtorille käy aika iso vaikutusarvo on, että miten hän suhtautuu sitten tällaiseen oppilaaseen jollakin, jolla olisi tällaisia taustaa. Nyt meidän, sano vaan Kasper. En mene sanoa sitä, että mä haluan aina näissä korostaa, että se koko kouluyhteisö tai koko työyhteisö hyötyy siitä turvallisuuden tunteesta ja siitä tunteesta, että jos mulla on jossain vaiheessa jotain, vaikka ei just nyt olisi mitään kerrottavaa, niin jos mulla on jotain kerrottavaa, niin mä olen turvassa siinä ympäristössä. Ja se, että se on koko meidän seuraavan sukupolven hyvinvointi, hyvin merkittävä asia, että tässä ei nyt puhuta vaan siitä, että ei tarvitse miettiä edes, onko meidän koulussa yhtään sateenkaarevaa oppilaasta. Ei sillä ole mitään merkitystä tässä, vaan sillä, että kaikilla voi olla turvallinen olo siellä koulussa.
erittäin hyvä puheenvuoro. Se on juuri näin, että se turvallisen tilan luominen kaikille, eikä se tarkoita sitä, että se pitäisi joku olla siellä edustettuna siinä ryhmänä. Hippu, ole hyvä, sulla on puheenvuoropyyntö. Mitä ajatuksia sulta herää? No mulle tuli tästä, mitä Kasper sanoi mieleen tästä, niin kun tulee hyväksytyksi ja nähdyksi ja kuulluksi sillä, että uskaltaa sanoa, kuka on. Niin tuli mieleen, kun Helsinki Pride-viikon teemana on esikuvat. Ja mä luin tämä sateenkaarinuorista tehty tutkimusraportti, tutkimusseura niin kuin tehnyt. Niin tuli mieleen siinä semmoinen asia, mistä ei paljon puhuta, että sillä on erittäin kauaskantoisia vaikutuksia, minkälaisia esikuvia on opettajat koulussa. Eli kun puhutaan tästä, ei vaan oppilas koulussa, vaan voiko opettaja olla koulussa epinäärinen ihminen? Voiko niin kuin sukupuoleltaan miesopettaja, joka on vaikka transvestiitti, voiko, en halua loukata ketään, mutta käytän tätä ilmaisua nyt tällä kertaa, voiko niin kuin myös miesroolissa elävä opettaja sukupuoli-identiteetiltään mies olla mekko päällä vaikka kouluun? Onko se mahdollista? Tämän nuorisotutkimusseuran tutkimusraportin mukaan sillä on erittäin merkittävä vaikutus nuorten tulevaisuuteen ammatin valinnan osalta, että jos ne kokee, että koulussa ei ole hyväksyttävää olla sukupuolivähemmistöön kuuluva, sen jälkeen opetusalan työtehtävät, ei, mä en voi mennä, vaikka olisin kun ajatellut, että opettaja on unelmaduuni. Mutta sitten kun sä havaitset, että se ei olekaan mahdollista, sitten suljetaan näitä tulevaisuuden uravaihtoehtoja pois. Että opettajien täytyisi koulussa, siis pitäisi huomioida niin kuin kokonaisuutena tämä moninaisuus, sama on työelämä. Että kun ajatellaan, että uskallaanko työnantajalle kertoa, mitä se mulle sanoo, kun työntekijä miettii, pitäisi tuoda esiin, että vastapuoli voi yhtä lailla olla jotain vähemmistöä. Sukupuolivähemmistöä, seksuaalivähemmistöä, siis tämä työnantaja, ketä sä niin kuin pelkäät, eli heidänkin pitäisi tulla esiin. Tai nyt kun oli koulusta puhe, avoimesti esiin koulut, missä on eri vähemmistöihin kuuluvia opettajia, että se on ok ja että ne oikeasti myös niin kuin voi olla sellaisia. Ja tästähän tuli hyvä esimerkki mieleen, kun puhuttiin DVC:stä, transvestiittien yhdistyksen puheenjohtaja, aktiivi Anu-Katariina Solonen, mikä on. Olisiko pari vuotta sitten ensimmäistä kertaa sitten naisroolissa todella naisten vaatteissa mekko päällä kauniiksi laitettuna on töissä, ja tästä niin kuin Duunitori julkaisi niin kuin jutun, sillä siitä voi puhua. Että tällaisia niin kuin esikuvia oikeasti myös on. Että hän on ammattikorkeakoulussa opettaja ja niin kuin naisen roolissa siellä. Sillä on hirveän iso merkitys myös tällä kasvatushenkilöstöllä. Iso kiitos, erittäin hyvä puheenvuoro. Ja jos jotenkin nostettiinkin, vähän kun käännettiin se pää lailleen, jotenkin tosi hyvä huomio siitä, että kyllähän ne esikuvat niin kun on tärkeitä myös tavallaan siinä, että joku ei ole vaikka julkis tyylisesti, vaan se, että joku opettaja pystyy olemaan täysin oma itsensä luokassa, ja se ei ole millään tasolla uutinen. Ja tavallaan sitä kautta ne oppilaat saa paljon laajemman jotenkin kasvupohjan ja jotenkin juuri sitä turvallisen tilan kasvua paljon vahvemmin. Toi oli erittäin hyvä puheenvuoro. Ehkä meillä on vielä esimerkiksi tässäkin ohjeessa aika paljon tehtävää, että esimerkiksi jos vaikka miettii tällaisia perinteisiä aloja kuin opettaja, poliisi, näitä riittää, palomies, niin sitten meillä saattaa tulla aikamoinen niin kuin klisee kuva siitä, että minkä näköinen tämä ihminen pitäisi olla, jotta tai jotenkin mitä ominaisuuksia hänellä on. Tämä on niin kuin hyvä kysymys siitä, että mitä niin kuin vähemmistöjä on kaikissa ihmisryhmissä ja ammattiryhmissä, ja tavallaan just sen niin kuin näkyväksi saaminen vahvistaisi varmasti sitä yhteiskunnallista keskustelua ja sitä, että miten meidän nuoret esimerkiksi näkee oman tulevaisuuden mahdollisuudet. Mä haluan tässä vaiheessa, meillä aika loppuu kesken, kello on juuri puoli. Mä haluan kiittää
tosi paljon kaikesta hyvästä keskustelusta. Me kaikki verkoston jäsenet varmasti otetaan nämä hyvät puheenvuorot sisimpeemme ja jatkamme sitä työtä sen verkoston puolesta ja viemme sinne niitä asioita. Mä haluan erityisesti kiittää meidän aktivisteja, ketkä lähti osallistumaan mukaan ja tuomaan sitä omaa tietotaitoa tähän keskusteluun. Ja totta kai mä haluan myös kiittää teitä kaikkia kuulijoita. Toivottavasti keskustelu oli hyvä ja tekniikka toimi hyvin. Ja totta kai viimeiseksi mä haluan toivottaa kaikille hyvää Pride-viikkoa. Nautitaan tästä viikosta huonosta säästä huolimatta. Iso kiitos kaikille.